Ehtotaitaso Juha täällä, kukapa se on siellä? Gala Show! Gala Show! Mitä Gala Show? Moro, missä oot sä tien päällä? Me ollaan mennyt katsoa Arttu Viskariin Turkuun. Oi oi, Arttu Viskari on mun lempiartisti. Arttu Viskari on ihan paras. No. Nyt sä puhut kyllä paskaa, että sä just sanoit äsken, että apula antaa Älä! Mitä kun sä oot nyt sitten ehdottomasti varmaan yksi Suomen kovimpia Arttu Viskari-faneja, niin monelta Arttu Viskarilla on tänään soittoaika? Mä veikkaan, että 21.59 ne astuu lavalle tänään. Ai saakin. Turun Apollossa. Oi oi, legendaarinen Turun Apollo. Se on muuten hemmetin hyvä esiintyä se Arttu Viskari. Siis ja kuulemma seuramiehenä aivan fantastinen. Onko Arttu Viskari ensimmäinen kerta Turun Apollossa vai ollaanko siellä käyty aikaisemminkin? Onko mitään tietoa tästä? On. On tietoa. On. Tietenkin on tietoa. No mahtava, koska sä oot yksi Suomen suurimpia Arttu Viskari-faneja. Totta kai sä tiedät. Keikkalistat ja kalenterit ja kaikki. Tätä on pientä semmoista handelia tässä puhelussa. Jos näet Arttu Viskaria tai muitakin bändijätkiä, niin kerro heille myös terveiset, erittäin rakkaat ja lämpimät terveiset heille. Mä kerron. Sä oot kuitenkin niin iso fana, että sä pyörit noilla keikolla, niin hän tunnistaa kyllä, että ei on tuttu kaveri nyt tuossa. Joo. Koko ajan, siis aivan saman tien, joku peiliin kattoisi. Hei, mun täytyy muuten siitä sanoa vielä. Sano siitä vielä. Ai, joo, jos hänellä on peili lavalla, niin sitten... On. Siitä se. Joo, ei mitään muuten toivebiisiä sattu. Ei mitään, onko miten? Itse toivot Neon kakkosta kuitenkin. Suurimpana Arttu Viskari-fanina. Pistä Neon kakkosta. Joo, muistaakseni jossain Arttu Viskari-biisissäkin puhutaan jostain, että siellä soitettiin vain Neon kakkosta. Se on hyvä se teidän biisi, se meidän biisi, se just, teidän biisi. Siinä justiin, joo. Näin se on. Kiitos Suomen suuri Arttu Fiskari-fani tästä soitosta. Kiitos. Hei.